No niin, tervetuloa jälleen Massikka 61 pelivideoiden pariin. Ja seuraavan vuorossa meillä on Minecraft-pelistä Kukka 10 osa. Ja semmoisen päätin tässä seuraavaksi tehdä 2473 videonumerolla. Ja tuosta laitetaan Minecraftia ja tuosta pannaan playoffi. Ei me ole siis netissä nyt. Ja ei olla netissä, ei. Ja tehdään tästä video ja varoitutaan vähän aikaa, se lataa tuolla Repunking tuossa noin. En tehnyt tätä valmiiksi ennakkoon vaan. Ai se samalla kun teki kello on 18.28 ja tälleen tähän aikaan jaksaa paremmin. Normaalistihan olisin töissä ulkona tällä hetkellä, mutta siellä sataa vettä, niin en voi nyt töihin mennä. Tai sateellakin tietysti voi mennä töihin, mutta en halua mennä sateella töihin. Siinä on se mahdollisuus sairastua enemmän, kun kuume tulee enemmän ja vilustuu enemmän, kun on mikä endokaus ylikuormitettu. Harkitse laatuasetusten laskemista tai käytä parempaa, nopeampaa reset-asetusta. Nyt se hävisi. No, ei me mitään aleta muuttamaan. Yksin peli on kyseessä ja siis kukka. Kukka 10, se on aika kauan ollut tuo kukka. Ei ihan viimeiset tuosta, en muista mitään tästä. Tähän tulee muuten päivitys. Varmuuskopelta laitetaan tähän uusi päivitys sanana. Kukka 10. Maksimipituus tunti 10 minuuttia. Nämä on nyt vähän pitempiä nämä videot, kun mä näen teidän ennakkoon kuvaa ja nämä menee randomilla. Niin mikäs me ollaan? Joo, tuolla on tommosia. Täällä on kyläläisiä. Onko tää kyläläisiä? Tuossa. Ai niin, nyt mä muistan. Tuollahan ne kyläläiset. Miksi tässä on rautamalmipaikka? Niin on tämmönen tää. No niin, onks täällä niitä... Mä laitan tuon eteen tuon. Hukkuu. Kyläläiset on siellä. Eipä satuttaa niitten sinne tästä. Ai, tuli kipeet. Terve, mitäs kaverit kuuluu? Mitäs teille kuuluu? Toikin on terve, mitäs sulle kuuluu? Onko täällä, onko tämä estetty täältä, ettei täältä pääse ne? Onko täältä kaikki estetty, ettei tänne pääse ne? Mä tuon tietysti tuokin, ettei tuolta pääse tyypit tänne. Onko aita sentään pysyvät vähän kauempana? Nehän ei pysty tosta aidasta menee läpi, eikä osaa porttia aukasta myöskään ilmeisesti. En mä tiedä, ovet ne osaa kyllä aukasta ne tyypit. Mä oon nyt puhe. Päivää! Meillä on lampaita muuten. Täällä olisi hyvä olla. Tuolla olisi lampait. Tai niin, meillähän on lampait. Vitsi. Tuolla on toi. On estetty kyläläiset, ei pääsisi pois tästä talon ulkopuolelle. Yritette vähän estää niitä kyläläisten menemistä tonne. Mä en tiedä tosin, että pääseekö, osaako ne tulla ne tyypit tänne. Näistä porteista. Saako naukasta nää portit? Ei ne kai osaa. Ovet ne osaa. Toiset lampaat. No, mennään katsomaan. Saataisko me tänne sänkyjä? Onko teillä tarpeeksi sänkyjä? Muutaan sänkyä. Onkin yksi sänky. Voitais mennä tekee. Tarvitteko te sänkyjä lisää? Haluatteko te pihalle sänkyjä? Pääsette nukkumaan yöllä. Minä voin tehdä pihasänkykkiä teille. Pääsette sitten pihalle nukkumaan siksi aikaa, kun sen on aina paikalla. Tän tei tähän, ettei ne kyläläiset tuu tänne. Pääset tänne mun sänkyyn. Voisin oikeastaan käydä vähän aukaisella tekemässä sänkyjä. No niinpä. Onpa monimutkaista nyt päästä. Joi, tuolla on tommonen. Täällähän mä saan
otetaan. Täällähän mulla on. Kuka on mun kana? Mulla on mulla niitä... Oi, mulla olis tommosia. Kanoja. Noi, olis mulla jotain. Onko mulla? Kuu. No, vielä ylempänä. Täällä kun on possut, on lehmät. No, kanoja. Anna lampaa sisään meille. Sinä. Noi, oikein hyvä. Niin, tulihan meille lampaa sisään tänne. Mukava. Käy sen oikeastaan, kun sun on se oikein. Se jätti sinne. Lehmiä. Lehmiä, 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 lisää, lehmiä, lisää, lehmiä, lehmiä, lisää, lehmiä, lisää. Niin, vielä meni paikka. Ja vielä mahtuu. Tänne mennään sitten seuraavaksi. Niin, olis täällä possuja, ruokaa, possuja. Ja missä teistä on niin paljon, että ihmiltä siitä vaan possuja. Mä pitäisin veteen. Mä haluan poistaa, älkää tulla ruokaseen. Tämmöstä on sitten, kun olet kaikkien faniesi ympäröivä. No niin, sieltä tulee kyllä on. Vielä kun näin saa, sieltä tulee vielä saadaan kymmenen. Vieläkö löytyy 9, vielä tulee. Tämä on pussua. Kaikki onkin pussassa, kun kauan näitä riittää. Enää tykkää minusta. Ei ole enää, oi oi. Onko possuja nyt? On aika paljon possuja. Mitä mä olin? Aa, tässä on pois. Joka te siellä. Mä olisin tarvinnut semmosen... Mitäs täällä? Joo. Siis mulla on tota semmoista... Yksyra onhan meillä täällä. Onhan meillä täällä. Mennään sitten. Päivää. Tulin katsomaan teitä. Minulla olisi tästä tämmönen kiva tämmösen. Noin poing. Noin poing. Noin. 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 Mukavaa. Noin. Taas tänne. Moin. Moin.
Pimeetä alkaa, niin alkaa pimeetä, näin on. Täällä yhtään. Tuossa on punaisia. Noi. No niin, missä se lampaa tulee? Onko teitä yhtä aikuisia lampaita? Kaikki lampaat on tommosia. Onko mulla yhtä lampaita aikuisia? No ei voi mitään. Nukkukaa me. Uni tui. Alkoi nukuttaa. Oh, nyt on taas. Onko nyt aikuisia lampaita? Tuu poksahtakaa lampaat nyt aikuisiksi. Lampaa poksahtakaa aikuisiksi. Tuolla olisi lampaita. Pitäisiköhän mun mennä? Mitähän mä tiedän kiinni? Te saatte olla valkoisia lampaita. Mä lähden tonne. Onkohan mun vielä lisää näitä? Tossa olisi kelta. Voi kukkaa. No joo, kyllä ne käy. Otetaan voi kukkia sieltä. Noi. No joo. Tuolta. Tossa on noi. Noi, noi. Ei, noi mä voisin jättää oikeesti tänne. Mun ei voi, että mä voisin jättää tänne. Noi siemet voisin jättää tänne. Puutavaraa. Tarvinko mä näin paljon puutavaraa mukaan? En tarvi. Mitä jos käy kalapatenne? Käy kalapatenne. Mun tikkuja on. Tuollahan tikkuja valmiina. Missäs täällä olisi se työpaikka? Työpenkki. Tuolla. Noita vaikka neljä kaikki. Tai pysää kaikki siihen, että saa jättää. Joo. Missä ne sänkyt on? En mä laitoin ne pois. En mä pois pitänyt niistä laittaa. Sinnehän mä laitoin ne. Noi paperit piti laittaa pois. Hoho. Pannaas tuo vielä tuonne. Pannaas nuo. Minä olet tekee kyläläisille vaikka 6 sänkyä tästä. 1 sänky pitää jää itselle. Joo. Lähemme sitten kyläläisten tuo. Mennään kattomaan. Päivän on talas kiitää tietysti täältä. Päivän mennä tuo kyläläisten. Tuonne ettei kukaan pääse sisään. Mennään sitten. Päivää. Tultiin tänne. Täälläkö te olette täällä? Onko siellä mukava olla? Täällähän teitä on oikein laumakaupalla. Otamme tästä sänkyjä teille nyt. Tästä pannaan sänkyjä. No joo. Siihen vaan yksi sänkyjä. Vaikka. Siihen toinen, kun te sitten täällä henkailette, niin te olette alkaa nukuttamaan jossain vaiheessa. Niin täällähän on vahti sitten teille. Terve vaan. Siinä on hyvä sängyn paikka. Täältä ulkona, te ette mene sisään, niin pannaan tähän teille vähän tämmösiä sänkyjä, että pääsette nukkumaan, koska sängyissähän teillä on paljon parempi turva. Siihen yksi sänky ja. Niin. Ja sitten vaan. Terve vaan. Tuohon sulla yksi sänky. Oi, onko teillä nyt sänkyjä? Siinä on teidän vahti kotona. Onko sulla hyvässä kunnossa? Oletko hyvässä kunnossa? Olet aika hyvässä kunnossa. No niin, siinähän te pärjäättekin. Minäpä tästä taidan mennä. Näkemiin vaan. Mennään katsomaan, pääsenkö mä täältä pois. No tää portti.
Joo, porttista. Noi. Eikä sitten tänne mitään vihollisia. Punainen lammas, punainen. Punainen lammas. No niin, punainen lammas. Sitten mulla olisi tässä keltaisia. Keltainen, mikäs tuo monta tuon? Tuolla ei mitään voi. Musta lammas ei ole enää musta lammas. Minä tänne katsomaan. Ne ovat sitten joku punaisia. Nämä lampaat, mitä minä olen löytänyt, ne... Ei sielläkin täällä. Tuo on minulle. Tää joku lammas. Tää on keltainen. Kaikki, jotka... Tuo lammas. Minun löytämä lammas. Mä oon täällä ollutkaan. Kohta tulee tietysti ne tappajat mun kimppuu täältä. Sitten on tullut se karkuun. Tuosta tuommoinen. Täällä on yksi lammas. Tuo lammas minulle. Tuolla on joku lammas. Aavikon vieressä. Nyt minä olen havainnut sinut. Missä jos valkoisen lampaita on, niin niitä ei ole vielä havaittu. Tuo lammas on havaittu. Tuolla on joku valkoinen lammas, se pitää kanssa. Nämä ovat minun lampaita, jos minulla on värit näistä. Sinä et lähde mihinkään. Musta lammaskan ei edes lato mihinkään. Onks tää muitakin? Ovatko nämä lampaat nyt merkittyjä? Oh, tässä on kananmunan, ne kaikki keltaisiksi lampaat. Terve! Onks täällä vielä lampaita? Valkoisia. Tuolla jotain lampaita, olis siellä huomenna. Tuo jotain nyrkkiä tulee tietysti. Nää täällä on joku vala. No ei se haittaa. Kananmuna. Tää on minun vammas. Älä minun vammasta vie. Tässä ne ovat minun vampaita. Mikä menet? Sinä olet minun vammas. Mikäs tämä on? Bium, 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 bium. Tuolla on vaikka kuinka paljon mulle lampaita. En edes äsken huomannutkaan. Sinä. Tässä on joku lammas. Sinä olet kiltani. Keltaisia lampaat olette minun. Kohta loppuu väri. Ei mitään haittaa, sinä olet minun lammas. Älä mene karkuun. Tuo on minun. Tuo on minun. On tää vielä keltaisia lampaita. Oi, mikä paikka löytyi. Hoho. Hoho, mikä autiomaa. Hoho. Eikö ole lampaita auto? On kyllä, mistä se asti alkaa? Tuolla on meidän tukikohta. Toi toinen tuki. Tuossa on meidän toinen valtakunta ja tuolla on joku mäki. Oikeastaan aika pieniä nää. Tuolla on toi mun toinen rakennelma. Tuotakaa metsä. Tuolla on sitten, tuolla on viidakkotemppeli. Tuolla. Ja tuonne jatkuu valtava autiomaa. Huhhuh. On. Mutta täällä lampaita mun pitäkin olla. Valkoisia lampaita enää. Ei täällä kyllä ole. Kaikki on nyt valvattu. Ja tässä on niin tämmönen alue, mistä rajan vyöhyke. Ne voitais oikeastaan laittaa valloitusmerkki. Tuonnekin voitais käydä laittamassa tuonne toisen haaran päälle. Valloitusmerkki tänne. Juu. Tänne näin. Me olemme valloittaneet tämän vuoren. Kyllä. On kyllä hulppeen vuori. Kun on hiekkavuori, niin vitsi kyllä alkaa rakentaa tähän. No niin, tässä on tämmönen alueen raja.
Joopa joo. Terve vaan, pampaat. Hetkinen, mä olis voinut testi. Mulla on ruokaa enää. Peruna olis kyllä nyt. Hyvä tulos. Hyvä tulos, karkuu. Minä lähden pois suosiolla. Onks se tuolla jotain? Pääsen täältä. Tuolla on punainen. No se saa olla punainen. Päivää. Täällä on porukka nukkumassa jo. Menkääs nukkumaan jo sinne. Mä voin mennä sitten tonne muualle. Menkääs nukkumaan. Tuolla on ensimmäisenä nukkumassa. Tuolla on jo taistelu unipaikoista. Eikö teillä ole kaikilla nukkumapaikkoja täällä? Täällä olisi vielä yksi nukkumapaikka vapaana. Mutta haluan mennä siihen. No mä voin mennä sittenkin tähänkin. Hei, miksi että siellä kattelee eteen päässyt nukkumaan, kun vein ainoa nukkumapaika. Voit itse mennä sinne nukkumaan, miksi et mennä? Mennä tekee lisää nukkumapaikkoja teille. Oi, ai, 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 ette tule tänne. Oho, päätä mitäs tota, hetkinen. Kuu. Oh, se on onkelkäyrä. Tentaraa. Mitäs täällä on? Täällä on työn alla oleva hanke. Jaha, pääsee tänne. Ai niin, joo, nyt lampaa. Tää vois isontaa tänne ketan. Odottais ne tänne maatasoon ne elukat. Tekis tänne ne, vapauttais ne tänne. Tuolta vankilasta tekis tänne tämmösen. Tähän voisi tehdä keet niille. Tää sais kyllä varmaan, jos olis multaa. Tähän täytyy sitten hankkia kiviseinä kyllä varmaan. Pampaa. Vesi tippuu alas. Ne vois seinästäkin purottaa alas. Varmaankin. Pudottaa lampaat johonkin alemmaksi. Lampaat tai päättää siis tonne. Tietysti jos mä teen, jos mä isonnan ton alueen ja siirrän. Niin. No niin, kiveä vaan tonne lisää ja isonnan taas lammastarhaa tonne päin. Niin, teillä kun ei ole tarpeeksi lammastarhaa, on teillä aika paljon lammastarhaa. Sinä olet minun lammas. Minun lammas, minun lammas, minun lammas, minun lammas. Aijaa, niin eten tietenkään toimi. Se pelkkä. Se pitää olla väriä aina. Niinpä. Punaisia. Mitä mä saisin tästä isommaksi? Ainoa mahdollisuus olisi rakentaa tonne päin. Ulkotarha. Tuonne. Pitäisikö olla ulkotarha? Joo. Noi ovat vapaita lampaita tuolla. Pitäisikö tehdä semmonen ulkotarha? Tuonne. Tähän sais kyllä, kun tekis tonne päin semmosen ulkotarhan. Tarvits vaan paljon kiveä. Mitä lähtee kiveä?
No varmaan on kiveä tää. 36 andisiittiä. Kyllähän silläkin jotain saa. Tuo tuonne. Laittaa tuonne. No mä laitan turvallisuussyystä tonne, ne ovat aika kalliit. Nuo voi laittaa tuonne. Tuokin voisi laittaa oikeastaan tuonne, mä en halua niitä. Ei tule joku elukka ja... No, mä tiedän. Andesiittiä, andesaattia. Graniittia, no mä en tiedä. No, samahan se vaikka graniittiakin käyttäisin. En mä sotaa olla. Oi, multaa vähän sen. Yhtä. Yhtä on. Jaha, milläs minä sitten pääsen sinne? Silleen turvallisesti ilman, että minua tuhotaan. No minä menen tuota alakautta varmaan. Minä mä pääsen tonne. Mites pääsen hyppäämään tohon? No, täytyy olla ovella. Mikä se estää? Sehän oli yksinkertaisin tapa. Ettäkä tuu hyökkää minun kimppuuni. Vähän niitä muuten niitä tyyppejä meni tonne kumppuuni. Minä mä pääsen tonne ylös. Hyppään tästä alas. Enkeni kaupaa. Enkä kuole. Ei voi mitään. En kuollu. Täällä on muuten tämmösiä mustia lampaita. Eikä mulla nyt pärjää, että tossa muuten on. No niin, sinä olet minun kohta. Oletko sinä musta? Et ole enää. Olet kiltainen. Varmaan yllätys. Ei, mitä se tapahtui? Se lammastarha oli täällä. Tuosta vetää. No ei, ei lähellä. Ei, siitä olisi tarvinnut siihen laittaa. Sitten tänne mitään hirveästi pahoja tyyppiä. Nää tuo. Riittäisköhän tämä? Tuolta. Mistä se alkaa se lammasta? Tästä. Tuo muuttaa tuo varastas, mutta en pääse sinne. No, pääsemme sinne. Iu! Keinot on monet. Hei, tänne muuten täytyy heitellä tämmösiä lamppuja. Tänne näin katolle. Täällä. Pöysin täällä juoksentelemaan. Näis vähän tänne lamppujaa, ettei tänne törkit juoksentelemaan. Varmaan juoksee vähän löysi. Tää on pimeä. Noi. Eihän aurinko laskevi. En tiedä. Tästä pystyy hyppäämään. Iu. No. Mikä ukko? No niin. Nyt
mitä sitten? No, kivi on nyt sitten loppu. Mitä mä tehdä lisää? 40 minuuttia aikaa. Ukonen ollut. Mikä toi jyrinä? Kauhe jyrinä. Ei se ollutkaan tukihakija, siis ukkon ilma, vaan tukihakija rekka siellä, kun vastaa noita tukkeja tuolla oikeassa elämässä tuolla ulkona. Siellä kuuluu kun tukit. Oho, se oli se. Mä olen näin myöhään, 7:00, nyt yhden myöhään hakee vielä. Mikäpä en tätä kaivaisi. Edes ettei lennä ulos täältä. Tiedä yhtään. No niin. Mikäs päivä me voin mennä sitten? No, mitäs tää näyttää tuota? No tuolla on toi. Tuonne ei oikein olis parantanut kyllä alle mennä, koska tuolla on lampaa. Niitä vesijuttuja on. Tuolla muuten on. Ei enää mitäs tänne. Lasi.
Mitä ihmettä? Mitä tuolla on? Zombit juoksee tuolla. Ei. Tietysti juokse missä? Mistä mä saan sen nopsa? Mä nukkuu. Mä menen tänne. Mitäs teillä nyt olla kävi? Kukas nyt polttaa teidät? Mitäs nyt kävi tuolla tavalla? Mitäs teillä nyt tuolla tavalla kävi? Teistä tuli soihtuja. Mikäs nyt tapahtui? Oi oi, soihtut. Soihtuu sammuu. Ja kivekin nukkuu. Sinne teistä tuli soihtuja. Mä uskon ottaa tota nyt pois. Mä sitten katson tuolla pois. Kun mä kuolen, niin ei ole sitten taas ties mihin. Otan täältä ennen hakkaamaan, kun tuon tuossa. Itselleni kakkospaikka. Miten mä saan sen tänne? Semmoinen ne lampaat kuitenkin, ihan niin kuin mä teen tonne. Niin mun täytyy löytää. Mennään tonne. Oi, menisin putoa tuonne alakertaan. Mä oikeastaan vois tänne kyllä tehdä, koska tippuukohan sieltä ne ruokapaikat. Ei tonne päin voi tehdä. Missäs päin mä sitten tein? Tästä suoraan alaspäin. Tämähän ei ole luokaa. Vai tää mitä on? Thank you.
tästä puusta. Tässä on myös tämmöinen. Tästähän me saadaan. Tuo. Voi tästä oikein hakkaa tuolta pois. Tuo meiltä saa. Tuosta hakataan. No. Tuohon tommoinen. Tehdäänpä täällä tästä sitten. No, meillä ei puuta vähän. Se, ei se auta, jos ei puuta vähän. Mennään sitten ylhäällä hakemaan. Mennäänpä katsomaan, olisiko meillä tikkuja täällä. Meillä tää tikku, no yksi. Tossa on, tossa missä, eikö toi ei oo puuta vai? Tossa, onhan meillä tikkuja tää. No joo, tota nyt sitten, näillähän me pärjätään. Näillähän me pärjätään. Olisi täällä kohti. Niin tänne on. Tehdään tästä vähän näitä. Saatiin tähän. Lammastarhaa sinne. Mistä me saatais muuten lasia olisi. Noi. Se heittäis tekee sen lammastarhan laajennus tossa vielä. Nämä nyt meille aluksi. Aluksi. Päivää. No. Mikäs tää naukuu? Missä on mauku? Missä on mauku? En tiedä. Missä on naukuu? Tää et yö. Ei apua. Yö tulos. En jaksa millään lähteä sinne. Mä laitan tän sängyn tähän. Viereen vai tota lamppu? Kaksi minuuttia aikaa. Niin, päivä. Mitä tuossa?
Iiio! Miks mä muuttaa? Tänne. Ois se tota tonne. Joo, pitää ottaa jostain. Vaan mennä tossa noin tänne päin. Eikä tuu mitään. Mä tipahdan tuolta alas. Joikin ois ollu lampaita. No ei ne tarvita niitä lampaita. Mennään tänne puoleen jonku. Tänne sitten. Se lammas nyt on yksi yksinen, ei lammas sitä haittaa. Pitää saada lasia tähän sitten. Voi. Lampa haluaa sitä tänne. Uhuu, tuotkos tänne meille? No ettu. Täytyy mennä kiinteä tonne ylös ensin, täytyy tehdä tähän tämmönen tikkaa. Tämmöstä. Iiio! Enkö saa jää siihen toistaiseksi? Teit vähän lisää vielä. Tai jotenkin niin. Joo, en mä nyt noit villoja tarvi. Jaha. Sopi. Niin vähän väärin. Tätä pitää nyt siinä laittaa. Tuo. No niin. Tuo mä laitan kyllä turvaa. Tekoni vaatii kaksi rautaa. Jaha. Ostu. Päivää. Ai niin, lasia piti tehdä. Onko tänne? Yks mun lasia, tuolla on lasia. Mm.
Tuolta. Noin. No niin, pääsin mä tästä taas. Joo, hyvin menee. No niin, tästä vaan hypätään tästä. Iio! No niin, tänne vaan. Tonne pitäis tehdä toi silta, tai toi reitti joskus tänne kotiin, niin päästäis tonne alueelle silleen turvallisesti, että töisinkin pois sieltä. Nyt mennään tekee tämä. Ei tää pääse mikään pikku sompit sisään. Lampaa saadaan tähän tänne ulkoalue lampailee. Sitten tänne pitää panna lamppuja. Toi lammas saa olla tuolla ulkona. Entinen musta lammas, sellainen keltainen lammas. Pannaan tuohon, ettei nämä... Noi. Olisiko periaatteessa... Mulla on 7. Periaatteessa. Iio! Taas tota... Tähän, ettei tähän päälle tuu niitä. Yhtään välittäis niistä. Pystyykö ne lampaat muuten tästä kiipeä tuonne yhteen? En mä usko, että pystyy. Lampaat karkaa sinne. Kai ne putoo tuosta alas. Jaha. Tehdäänkö me tästä tämmönen ulkosisätaululle? Pois. Ei tarvita varmaan näin paljon näitä lamppuja. Tossa on vähän pimeä tuli. Olkaa hyvä idea. Tuosta pois lamppuja. Sinne vähän lamppuja. Noin. Nyt täällä on tämmönen ulkotarha. Saatte käydä katsomaan, että mitäs täällä näkyy maisemia. Tuolla on lamppu. Siellä on... Mitäs siellä on? Hevonen. Se on hevonen. On se mustavalkoinen hippa. Teillä on nyt ulkosaat sitä aurinkoa käydä ottamassa välillä. Jotka haluaa käydä aurinkoa ottamassa. Täällä on hyvät ruokamaat. Nyt on ruohoa löytyy. Aikuisetkin näyttää syömään ruohoa. Kyllä. Ruoho on... Mikäs sen mukavampaa kuin kunnon ruokailumaat. Niin, semmoista se on. Tähän täytyisi kyllä periaatteessa tehdä semmoinen portit, ettei vihulaiset pääse sisään. Toisenlaiset vihulaiset. Tänne noin, niin.
laitan tuohon tommosen. Mitä zombeita? Noi. Mikäs teillä täs olles? Onks siellä tuuli taas yrkät tonne juoksemaan? Tonne pitäis tehdä kyllä toi väli tuolla vielä joskus. No joo, mikähän mennä. Iio! Minä nukun täällä. Taivaalla. Jaha, 40 minuuttia aikaa. Päivää. Ei olekaan minun valtaamiani. Tuollahan on lampaat iso vauva. Oho, kyllä. Lampaita on vielä villilampaita. Niin, tämän voitais valtaa possuille tämä alue. Tästä ottaa possut tonne ja tehdä tuonne vaikka semmonen possutarha. Pettä laittaa sinne pohjalle ja tekis semmonen possutarha. Kyllä saatais possut vaikka. Possut vaikka tuonne sitten, vaikka kaikki possut olisi tuolla ulkona, ei se niinkään niin väliä olisi vaikka ulkona. Laitan tästä lehmille vaikka sitten sen alueen, mikä nyt on possu. Näin on. Ok toi tuo. Mikäs täällä on? Täällä on muuten jäänyt kattoa vielä tekemättä. Täällä on loppunut kivi varmaan kesken. Kiven kesken. Tossa on tommonen. No niin, mun pitää varmaan tähän tarkoitus varmaan tehdä. Tähänkin sais kyllä vielä. Noi. Tonne ei kiva putoa alakertaa. Possut on muuten kyllä aika korkea. Jos katsot jostain tehtyä semmosen possulle semmosen reitin alas. Mistä mä pääsen pois? Tännehän ei pääse. Pääseehän tänne. Jos tosta lentämällä tulee. No ehkä tänne ei kukaan tule. No mä voin laittaa semmosen muuta. Mullään tulee teerille. Entäs mä pääsen täältä alas? Tänne. Missä se asti ne possut oikein on? Sano, saan tuot reitin varmaan possureitin tänne. Tuohon. Tuolta. Tehäs tommosesta. Pääsette tänne. Onks tää mitä tää on takana oikein? Joi. No joo. Ja
Niin olisi yksi. Noin. Jaha, mitäs sitten? Possut tuuletteko tänne vai valetteko tänne? Älä tuuleta mua. Tuletteko kaikki tänne? Tänne vaan. Nyt on se siellä. Hyvin menee. Niitä vaan hypitte pois. Onko tää jäänyt? Vielä jäi paljon. No niin, lisää, lisää. No niin, kaikki vaan tänne. Tervetuloa. Tänne vaan. No niin, tänne vaan. Koko lauma. Täällä on ruokaa, jos on. Tänne vaan. Tänne tulette. No niin, huijattiin. Ei se ollut paljon täältä. Täs pois siitä kustu. Tänne on kiintiä. Vielä täällä. Uhuu. Bum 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 bum. Lisää lisää. Tänne vaan. Kaikki kustu. Tänne vaan. Kaikki tulkaa tänne. Sieltä vaan koko lauma tänne. Huijasin teitä. Tukas vaan kaikki possut sieltä. Vielä kun tulette. Oh, tänne vaan. Tänne nyt vaan kaikki possut sieltä. On kyllä paljon possuja. Kaikki possut ei halua tulla. Missä te olette? Tänne. Tänne nyt viimeisekin. Tää sanoo, että sulkee tämä toimisto. Tänne vaan. Iiii, oikein tullu sinne ylös. Tänne vaan, tänne vaan. Voi huijattiin. Voi teitä on paljon. Katsotaan. Noniin. Ihmiset posti, tulkaas tänne. Tänne. Sinäkin sieltä vedestä. Huomasin, että jos pääset sen vedestä pois. Panna vedestä pois. Ui. Lihaa teissä. Sinä et osaa lähteä. Miksi et ole mennyt ajoissa? Ei olisi pitää lähteä silloin, kun olet päässyt. Näin. Suljettiin teidän mahdollisuus päästä. Tänne voisi tehdä tästä sellainen lehmätarha tästä toisesta.
sama korkea on varmaan. Sänkyä. Kuka on vienyt sänkyä? Ei ollut sänkyä enää missään. Minä haluan sänkyn tänne. 3 minuuttia aikaa. Jotain multaa. Onko multaa? Mulla multaa. Mulla multaa. Sitten jossain vaiheessa possuun, että noin vesialueen. Joo, meni loppukone jo. Niin aika paljon menee noita. No ei se mitään haittaa. Se pääsitte tänne. Itse mulla ei muuta tarpeeksi. Kirveellä pois. Se pääsee leviämään tonne päin toi noin. Se voi paukata tänne. No niin, se on vähän isompi alue nyt täällä. Täällä näin. Väitellen teen tämän koko alueen tästä teille. Saatte vähän isomman alueen tähän melastettavaksi tänne kohta, kun jossain vaiheessa saan tän tehtyä. En tiedä koska tämä valmistuu, tai jossain vaiheessa. Nyt ei aika riitä enää tehdä enempää. Mutta semmonen vampa, ettei lehmille 2 aluetta, possut joutui tuonne avamaailmaan, ja vampaat sai tuonne ulkoaketan. Tai tommosen aitauksen, niin siinähän se oli tää päivä sitten, ja tonne pitäisi tehdä se tie vielä tuolta täältä. Tänne et pääsis tuolta alueet tänne, kun tuolla ei paljon nyt on tullut käytyä tuolla, kun sieltä ei pääse turvallisesti öisin tänne. Jos tulee ne pahat tyypit sinne hyökkää, niin sitten mä en pääse pois sieltä. Kerran sinne jo tulivat. Mutta joo, semmoista tänään. Ja tästä laitetaan sitten tämä peli poikki. Seuraavalla kerralla tallenna ja poistu. Minä kraftia tänään ja kukka 10 ja tämä julkaisupäivä on. Tehän nyt tiedätte sen, että koska se on tiistaina 19.5. 5 päivän päästä. Tai sille ehkä. No niin. Poistu pelistä. Kyllä.
Kyllä, kyllä. Massika 61 kiittää nyt seurasta ja näkemiin.